Hei kaikki! Mä en nyt tiedä miten hyvin mun ääni kuuluu, mutta tuolla kaitaan puita. Ärsyttää todella paljon, että ne puut oli nättejä. Ja sillä lailla, että nyt ärsyttää kun ne kaadetaan, mutta en mä niissä oo mitään kiipeillyt tai silleen. Yksi tosi iso puu kaatui äsken ja nyt kaadetaan tällaista pienempää. Mä voin yrittää kuvaa, kun se kaatuu. Eli tolleen se kaatui. Mä en nyt tiedä, että miten hyvin se näkyy, koska mä en näe tähän ruutuun yhtään, koska aurinko paistaa tuolta suunnasta. Ja joo. Niin siinä se nyt oli se puun kaato. Mutta tämän videon aiheena oli iloisia asioita. Mä nyt vähän kerron niistä iloisista asioista. Ne on ostoksia ja sellaisia, mitä tulee tapahtumaan. Eli 2 ostosta ja nyt toi meteli loppu. En tiedä miksi, mutta kuitenkin. Ja mä puhun teidän kanssa iloisista asioista. Mä näytän nyt ekan ostoksen. Se on cruiseri, tämmönen. Eli tällainen sininen cruiseri. Toinen asia on tässä. Musta. Eli se on tuo kaunokainen tossa. Musta Baby Lips. Sitten se kolmas ja mun mielestä iloisi asia on se, että mä saan sen kanin. Miksi mä sanoin sen kanin? Ja sori, tossa lähellä taas kaitanpuu. Niin, mä saan kanin todellakin. Mulla on se kaniaiheinen kanava. Sen nimi on Sweetinipsu. Mä en tiedä löytyykö se vielä YouTube-hausta. Mutta toivon mukaan löytyy. Niin mä kävin äsken kattoo, että tuolla ei kaettukaan puuta, vaan toi iskä katko vaan noita oksia. Että joo. Niin todellakin saan kanin ja sen rotu on kääpiöluppa. Se on poika ja sen nimi on Nipsu, tai siis tulee sen nimeksi, mä oon jo päättänyt sen. En tiedä onko se ihan varmaa, mutta kuitenkin uskoisin, että sen nimeksi tulee Nipsu. Mutta mä pidän sen arvonnan sitten joskus. Lukekaa intro-videon dese. Niin joo, ei tuu ihan lähiaikoina, mutta kuitenkin. No, moikka!